talouden johtotehtävissä sulla pitää olla KTM tai MBA, mutta sä et oikein pysty hakeutumaan niihin tehtäviin. Mä oon Jeltin Minna. Mä oon Finance Business Partnerina täällä Sinebrychoffilla. Olen ollut täällä vuodesta 2010 ja toiminut useissa eri tehtävässä sekä sisäisen että ulkoisen laskennan parissa ja tehnyt myös pari projektia siinä välissä. Kartoitin niitä erilaisia vaihtoehtoja ja helpos vaan tuntui jotenkin niin kuin oikealta paikalta. Opinnot on lähtenyt ihan hyvin käyntiin. Toki niitä on vasta muutama kuukausi takana, mutta on ollut todella niin kuin kiinnostavaa. Ja mä löydän ihan uusia inspiroitumisen kohteita ja lähteitä koko ajan ja joka päivä. Tykkään, on ollut tosi kiva. Mulla ei ole semmoista akateemista taustaa, vaan mä halusin nimenomaan jonkun semmoisen koulutuksen, joka voi rakentaa mun työelämässä niin kuin kertyneen kokemuksen päälle. Ja mä koen, että tämmöinen MBA-tutkinto on juuri oikea vaihtoehto mun kohdalla. Mua pelottaa se, että ihmiset kuplautuu omaan toimialaansa tai omaan niin kuin maailmankuvansa, että sitä pitää vähän niin kuin poksautella ja rikkoa ja löytää jotain uutta. Ja mä uskon, ja musta tuntuu, että tää on niin kuin vastannut niihin kaikkiin haasteisiin. No kyllähän tässä aika ajoin on saanut tehdä ihan töitä. Et ensin kun tekee päätötyöskentelyä päivän ja sitten jatkaa sen illan jonkun assignment parissa, niin kyllä sitä tietää tehneensä. Mutta niin kauan kun se opiskeleminen on innostavaa, niin se ei tunnu niin kovin työläältä. Ja se yhteensovittaminen, niin sehän on vaan ennakointia ja priorisointia ja aikatauluttamista, että on ihan tehtävissä. Mä voisin kyllä suositella opintoja ihan kenelle tahansa, joka on ollut vähän enemmän ja pidempään työelämässä. Kyllä se niin kuin laajentaa sitä sun ajattelua ja antaa uusia näkökulmia, jotka sitten itsessään jo rikastuttaa työtä. Et kyllä opiskelu on hyväksi meille kaikille.